45 minuuttia kertoi toissa keväänä venäläisten kiinteistökaupoista sotilaskenttien tuntumassa. Kiinteistöjä on hankittu hävittäjätukikohtien, harjoitusalueiden, tutka-asemien ja tietoliikennemastojen välittömästä läheisyydestä. Kiinteistöt ovat vaihtuneet venäläisomistukseen ainakin Kuorevedellä, Pirkkalassa, Siilinjärvellä, Kauhavalla, Tikkakoskella, Uuraisilla, Saarijärvellä ja Rovaniemellä. Merivoimien tukikohtien tuntumassa kaupankäynti on ollut niin ikään vilkasta. Maa-alueita on myyty Skinnarviikin asevarikon alueelta, Jylttöön linnakesaarta ympäröivistä saarista, Hutskarista, Särkisalosta ja Helsingin Vuosaaresta. Maavoimien asevarikoiden naapureissa kauppaa on käyty ainakin Ähtärissä, Orivedellä, Keuruulla, Toivakassa ja Viitasaarella. Mä en osaa sanoa, että onko tämä sattumaa vai onko tämä tarkoitushakuista, mutta me on arvioitu se, että tällä ei kuitenkaan ole niin kuin meidän toimintaan, puolustusvoiman toimintaan ja puolustusvoiman turvallisuuteen mitään vaikutusta. Voisivatko näin laajat hankinnat todella olla sattumaa? No sitä on vaikea arvioida, enkä mä lähde sitä sen kummemmin edes tekemään. Että meidän kannalta tietysti huoli on siitä, että meidän kohteiden ja toiminnan turvallisuus säilyy. Keskusrikospoliisi perusti viime keväänä tutkimusryhmän selvittämään maakauppojen ja rahanpesurikollisuuden yhteyttä. Pääesikunnasta ollaan säännöllisessä tietojenvaihtoyhteydessä selvitystä tekevään poliisiin. Seurataan turvallisuustilanteen kehittymistä ja jos me sitten saadaan selkeitä viitteitä, että joku on valmistelemassa rikollista toimintaa jonkun meidän kohteen läheisyydessä, esimerkkinä nyt luvaton tunkeutuminen, asemateriaalin anastusyritykset, salakuuntelu, salakatselu, mahdollisesti jopa vakoilu, niin tällöin tietysti sitten käynnistetään normaalin rikosilmoitusmenettelyn mukaan toimet, joista vastaa poliisi. Onko jossakin jo puututtu? Sitä viranomaiset eivät kerro. Merivoimissa kummastellaan venäläistaustaisen Airiston Helmen liiketoimia. Yhtiö on napsinut yksi toisensa jälkeen maa-alueita merivoimien tukikohtaa ympäröiviltä saarilta ja Airistolta keskeisen laivaväylän varrelta. Kauppaa on tehty myös kokonaisista saarista. Kohteisiin on haettu toimenpide- ja rakennuslupia laitureille, saunoille ja mökeille. Yhtiön liikevaihto on vähäistä, 3 ensimmäistä tilikautta ovat rankasti tappiollisia. Miljoonien arvoiset saarikaupat on rahoitettu pääosin osakkaiden yhtiölle myöntämillä pääomalainoilla. Omaa pääomaa yhtiöllä on vaivaiset 10 000 euroa. Sähköpostitse tavoitettu yhtiön edustaja kertoo, että saaria on hankittu kalastuksen ympärille rakentuvaa saaristomatkailua silmällä pitäen. Liiketoimintaideaa pidetään loistavana, menestystä luvataan lähivuosina. Merivoimien esikunnassa Turussa kokonaiskuva maakaupoista on hatara. Sellaista kartoitusta ei ainakaan meillä oikeudellisella sektorilla ole tiedossa. Toimimme jyrkästi moniportaisessa organisaatiossa, jossa merivoimat toteuttaa pääesikunnan antamat tehtävät puolustusministeriön linjausten mukaan. Venäläinen nainen hankki kesänviettopaikakseen tämän heikkokuntoisen kiinteistön Rissalan kentän kiitotien kynnykseltä Kuopion edustalta reilut 3 vuotta sitten. Naapurissa on Karjalan lennoston tukikohta, tutka-asema ja luolasto. Kiinteistöstä maksettiin 120 000 euroa. 45 minuuttia tavoitteli omistajaa tuloksetta. 2 vastaavanlaista kauppaa tehtiin Kuoreveden hallin koelentoalueelta vuosi myöhemmin. Uuraisten Höytiällä sijaitsevalta ilmavoimien harjoitusalueelta myytiin heikkokuntoinen pientila Jyväskylässä kaupungin vuokratalossa asuvalle venäläismiehelle huimaan ylihintaan joulukuussa 2008. Se, mistä me kannetaan tietysti huolta, on näiden meidän puolustusvoimien kohteiden sotilasalueiden turvallisuus. Ja jos ajatellaan nykyteknologiaa ja joku haluaa tiedustella jotain meidän kohdetta tai kohdistaa siihen jotain aseellista iskua tai hyökkäystä, niin kyllähän nykyteknologian kannalta niin on tarkoituksenmukaisempaa tehdä se jostain kymmenien tai satojen kilometrien päästä tietoverkkojen kautta tai jollain muulla tavalla. Et sinälläänkään edelleenkään se ei edellytä siitä läheltä sitä maan fyysistä omistamista. Venäläisten maakaupat sotilaskohteiden lähialueella kiinnostavat viestiliikenneasiantuntijaa, Aalto-yliopiston tietotekniikan professoria.
Jos sotilaskohteiden viestiliikennettä haluttaisiin kuunnella, niin hänen mukaansa edullisinta olisi nimenomaan pyrkiä mahdollisimman lähelle kohdetta. Sotilastietoliikenteessä käytetään hajaspektritekniikoita, joissa pyritään se lähettävä signaali hävittämään tuonne kohinan sekaan, eli se teho jaetaan hyvin laajalle kaistalle, jolloin sen havaitseminen on paljon hankalampaa. Ja silloin periaatteessa, jos ollaan lähellä, niin signaalitaso tai signaalikohinasuhde on korkeampi, ja silloin sen signaalin havaitseminen ja vastaanottaminen on helpompaa. Venäläisten maa- ja kiinteistökauppoja eri puolilla maailmaa selvitellyt kanadalaisprofessori otti yhteyttä 45 minuuttia ohjelman toimitukseen kesällä. Hän antoi haastattelun, mutta ei halunnut turvallisuussyistä nimeään ja ääntään julkisuuteen. Vastaukset ovat sähköpostista, ääni on lukijan. I believe that the Russians have been in the business of radio interception for many years. After all, my interest relates to the late 1970s and into the 1980s. Their interest during the Cold War was primarily military and political intelligence. These days we can probably add trade secrets. Another thing to be aware of is that in the event of hostilities, these high-placed sites overlooking military bases are well-placed for jamming radio communications and rendering the defenses less effective. The best way to intercept radio communications is to have a receiver on high ground. I have learned enough about the microwave beam problems and the major differences between sound and radio radar propagation to realize that the well-known near-ground radar shadow could also apply to radio waves. Kanadalaisprofessori ei usko sattumaan. Most interesting is the location of the Russian ambassador's residences, embassies and trade offices. For example, the residence in Ottawa is on a hill overlooking a large open space where it was once proposed to locate the embassies of the US, United Kingdom and one or two other Western countries. In Copenhagen, Denmark, the Russian ambassador's residence is in line with the Danish naval base and the Danish military headquarters, all within 6 or 8 kilometers of each other and well positioned to intercept military communications. Venäjän suurlähetystön kesäpaikka sijaitsee Suomessa puolustusvoimien hallinnoimalla Itä-Villingin saarella Helsingin edustalla. Saarella liikkumista rajoittaa puolustusvoimien asettama maihinnousukielto. Venäjän suurlähetystön henkilökunta voi kuitenkin liikkua alueella vapaasti ja seurata aitiopaikalta Suomen rannikkotykistön taisteluharjoituksia. Helsingin Vuosaaren satama-alueella laivaväylän laidalla kiinteistökauppa on tehnyt Dennis Falkin. Hänet tunnetaan Sastamalan ja Saarijärven maakaupoista. Niiden jäljet johtavat veroparatiiseihin ja Venäjän presidentin neuvonantajaan. Vuosaaren satamaa vastapäätä sijaitseva kiinteistö hankittiin Villa August-nimisen yhtiön lukuun vuosi sitten. Yhtiötä edustavan asianajajan mukaan kyseessä on yksityinen lomanviettopaikka. Suomessa on kiinteistöjen kaupankäynti täysin vapaata sen jälkeen, kun ulkomaalaisten omistusoikeutta kiinteistöihin ei ole enää rajoitettu. Paitsi sotilaskohteiden läheltä, maa- ja kiinteistökauppoja on tehty myös huoltovarmuuden kannalta tärkeistä infrastruktuurin solmukohdista, raideliikenteen, pääteiden ja sähkönjakelun kantaverkon läheisyydestä. Nyt Suomeen pyrkii myös venäläinen aseteollisuus. Valtiollisen aseteollisuusjätin Basaltin 2 johtohenkilöä rekisteröi kesällä yhtiön Lappeenrantaan.